tuntuu välillä niin raskaalta. Välillä sitä vaan pohtii, että mitä on onnellisuus? Onko se vielä olemassa? Tiedättekö sen tunteen, kun katsoo itseään peilistä? Eikä tunnista itseään. Sitä vaan vilkuttaa menneelle. Ja toivoo vielä joskus olevansa onnellinen. Sitä vaan koittaa tarttua hetkiin, eikä päästää irti. Mut kaikki vaan valuu sormien välistä. Niinku vesi tai hiekka. Mikään ei tunnu miltään. Ja pelkkä yrittäminenkin tuntuu raskaalta ja turhauttavalta. Ja sitä vaan toivoo. Et olis taas joskus onnellinen ja huomais hymyilemänsä. Älä valita! Sulla on kaikki hyvin! Oo onnellinen! Mut mitä jos mä en tunne itseäni onnelliseksi. Tätä tää just on. Mä hoen itselleni, että oon nyt onnellinen. Ei se oo niin vaikeeta! Mutta en mä pysty siihen. Ei itseänsä pysty pakottamaan onnelliseksi. Kun onnellisuus on sitä, että on joka solulla onnellinen ja tyytyväinen siihen, mitä on. Mut toisaalta se on myös sitä, että saa itkeä ja olla tyytymätön silloin kun haluaa. Eikä kukaan, sä itse mukaan lukien, tuomitse sua siitä. Ei onnellisuus ole sitä, mitä muut susta tai sun elämästä aattelee. Vaan se on sitä, millä sä ite koet elämäs. Itselleen ei voi valehdella. Ainoastaan sä itse voit päättää, ootko sä oikeasti onnellinen vai et. Kukaan muu ei saa määritellä sitä sulle. No, miksi sä et sitten ole onnellinen? Onni syntyy pienistä asioista, niin kuin vaikka auringonvalon pilkahduksista keväällä. Syvä onni, se syntyy ihmistä ympärillä. Niistä ihmisistä, jotka nauraa, laulaa, itkee ja jakaa asioita sun kanssa. Ja välillä sitä vaan tajuaa, miten paljon ympärillä on niitä upeita, ihania ihmisiä. Ja mä uskonkin siihen, että jokaisella ihmisellä, jonka mä kohtaan, on joku merkitys mun elämän polulla. Totta kai toiset ihmiset vaikuttaa enemmän kuin toiset, mutta jokainen kohtaaminen on tärkeä. Ja sen takia yhtäkään kohtaamista ja yhtäkään ihmistä ei pitäisi väheksyä. Koska just ne uudet kohtaamiset, ne uudet ihmiset, ne johtaa siihen onnellisuuden tunteeseen. Ja välillä sitä oikein tuntuu, kun olis voittanut onnellisuuden lotossa. Tiedättekö? Saanut 7 oikein. Oikea onnellisuuden lottovoitto. Niitä pääsee kokemaan aina silloin tällöin. Ja sit välillä. Välillä taas tuntuu siltä, että onnellisuuden tunne katoaa täysin. Sitä on vähän aikaa ja joskus hieman pidemmänkin aikaa eksyksissä. Ja silloin joutuu taas tekemään töitä sen eteen, että oppisi olemaan onnellinen ja nauttimaan elämästä.
onnellisuus on outo asia. Siitä puhutaan paljon. Sitä varten kirjoitetaan oppaita ja usein pohditaan, että mitä se onnellisuus on ja miten se voi saavuttaa. Mut eihän onnellisuus ole mikään suoritus, johon pitää pyrkiä. Totta kai, luultavasti jokaisen ihmisen tavoite elämässään on olla onnellinen. Mut onni syntyy vaan elämän mukana. Kun lähtee vaan elämään päivä kerrallaan ja täysillä, niin silloin löytää niitä hetkiä, jolloin huomaa olevansa aidosti onnellinen. Ja joskus ne hetket voi kestää pitkään, mutta mikään ei kestä ikuisesti. Ei myöskään onni. Mutta toisaalta, ei se onnellisuus katoa mihinkään. Se lähtee vaan välillä pitkien etäisyyksien päähän. Niin että sitä joutuu jonkin aikaa etsiä uudestaan. Mutta sitten kun se löytää, niin sitten siitä oppii taas nauttimaan. Ja siitä oppii olemaan kiitollinen. Loppujen lopuksi, onnellisuus on vaan sitä, että tarttuu hetkeen.